Google. Tää on sun redemption time. Voit näyttää mulle, että sä oikeesti osaat suunnistaakin. Tänään on perjantai päivä. Ja se meinaa sitä, että täällä tuulee ihan sairaasti, mitä ihmettä. Siis me ollaan menossa tällä yksipyöräisellä Kuberg Suomen varastolle. Ja mennään koeajaa sinne vähän pyöriin. Ja jos mietitte, että mistä tää nyt siis lähti, tää idea, että miksi mä haluan mennä koeajaa Kubergia, tai näitä eri Kubergeja, niin kuin freeride nyt ehkä olisi se tärkein. Se on 14 kW malli. Siitä on saatavilla street legal moodina ja sitten offroad moodina. Ja syy, miksi mä kiinnostun nyt näistä tavallaan uudestaan. Mä oon aikaisemmin kyllä miettinyt, että jotain tämmöstä voisi käydä koeajaa, mut en mä sit oikein ikinä ollut motivoitunut sit kumminkaan tarpeeksi. Mut nytten, kun mulle tulee toi Surroni, niin tavallaan sen kautta nyt sit mä vähän kiinnostuin näistä ja sit mä katoin Kubergin sivuja ja sieltä mä näin, siellä on Indiegogo-kampanja menossa ja siellä on semmonen Ranger-malli. Mä en oikein osaa edes selittää kunnolla, kun se on niin erikoinen. Siinä pystyy niinku säätää sitä, että onko se niinku penkki tavallaan poissa ja onko se siinä ylhäällä, että onko se tavallaan haluatko vaan kruisailla vai mitä sillä tekee. Niin siihen mielessä se on tosi mielenkiintoinen. Ja siinä oli kumminkin 14 kW tehoa, siinä on 48 voltin akku, niin se on tavallaan siinä mielessä aika erikoinen. Miten h**ssä mä uskallan mennä täältä yli? Se on aika kevyt, niissä on keskiömoottori, tosiaan ei ole mitään huvimoottoria. Siinä oli tosi pikkuinen se takarengas, siinä on hyvät joustukset, manitou-jouset laitettu siihen, niin se on aika siisti vehe. Mä otin hei yhteyttä, katsotaan tuleeko siitä mitään, toivottavasti tulee, se olisi aika siistiä nimittäin päästä semmoisen sit ajelemaan vähän enemmänkin. En höpisi sen enempää, mennään nytten sinne Kubergi Suomelle ja katsotaan millaista tarjontaa heillä on siellä. No hei, morjens, morjens. Oh, itse nää on kyllä niin siistin näkösi. Oh. No niin, mä kattelin. Oi vitsi. Eli mitkäs mallit meillä nyt on esillä? Meillä on Freerider. Freerider Streetti ja sitten perus Freerideri 12 kW. Okei, okay, mitä eroa Streetis on nyt sitten? Onks tää nyt niinku... Tää on tieliikenteen servistä. Niin, tää, onks tässä tehot sit rajoitettu mihin? Joo, se on 4 kilowattia. 4 kilowattia, okei. Okay. Se on rajoitettu sen 4-5. Okei, okay. Onks tässä, jos joku haluis ajaa täällä sit offroadissa niinku, niin onks tässä jotain nappia, mistä voi sitten... Ei suoraan. Ei suoraan, okei. Okay. Se vaatii ton kontrollerivaihdon. Okei, okay, okei, okay, niin niin. Kontrollerivaihdon, et kun se on tieliikenteeseen laillinen niin. Laite, niin Mut se on se sama moottori kumminkin. Sama moottori. Et tavallaan, et jos sit haluu, niin sit voi vaihtaa joo, sen kontrollerin sitten. Sisäpalikan vaihto tuolta. Okei. Okay. Millaisia akkuja? Se oli... Lähtökohtaisesti 24 amperituntisia. Okei, okay, joo. Tuolla vielä sinä pääset testailemaan, tos, jos haluat käydä. Joo. Kyllä, ihmeessä. Se on se 12 kilowattia. Joo, no aika härän näköisiä, kun näissä on nämä pienet renkaat. Niin... Joo, ainakin mä sanoin, että mulla on tulos nyt, mä odotan kovasti niitä nyt saapuvaksi sitä isompi pyörästä, että tästä on tulos se 24 tuumaisella pyörällä. Okei. Okay, 14 kilowattia sitten. Joo, niin, niin siinä on sitten 2 kilowattia vielä lisää. Niin. Mistä tämä kantaa nostaa? Voiko nostaa tätä takaa? Käytännössä... No tuolla on tuommoinen putket niin. Niin, periaatteessa. No ei vitsi, mitä tää on näin kevyt? 36 oh my god, vitsi tää on niin kiva vaihtelu noihin mun. Mulla on ihan hirveän painavia ollut ne mun mallit. Niin. Manit on keulaa ja kaikkea. Tähän on laatu osi. Joo, kyllä niin hyvistä palikoista on tehty. Et siitä ei niinku jää kiinni. Ja kun sitten tekee nämä rungot ja moottorit itse tuolla tsekeissä, niin joo. Uskaltaa niihin luottaa. Tässä ei ole mitään näyttöä. Siinä ei ole näyttöä, niin kuin tuossa tieliikenneversiossa on. Okei, okay, niin siellä on tämmönen, joo. Siellä on pilkut ja peilit ja näyttö erikseen. Täällä on valintanappi. Okei. Okay. Laitetaan sulle tuo ykkösteho alkuun. Eli sanoo tuolla, että one. Nyt joo. Ykkösteho päällä. Ja sitten jos siitä painaa, montako tehoa tässä on? Kolme. Kolme.
Eli sun pitää ottaa toi erikseen sit irti ja sit sä voit vaihtaa sitä. Okei, miten ne menee sitten ne teho, niin onks ne niin? No se, siellä on, ne on niinku rajattu, siellä on esiasetukset. En osaa tarkkoja vääntää, kun sanoo. Mut kumminkin. Kyllä, kyllä sä huomaat, kun sä testaa noin ykköseen ja laitetaan sit sulle lisää, niin kyllä se, että vähän enemmän virtaa löytyy. Joo. Etujarru löytyy täältä kaasun puolelta. Joo. Ja se on taakse sitten. Eli tää on niinku, onks tää nyt moottoripyörässä? Niin, prätkän niinku. Joo. Ja kaasu on aika hätäinen. No mä ajattelin, kun nää Cooperkit on vähän kumminkin semmosia niinku crossia tyyppisiä, niin... Oi että, kyllä se aika rauhallisesti kyllä kaasua vetää. Tosi kivan tuntunen, onko tää Dominon kaasu? On. Hei kyllä, laatu osas. Ei tää aika härrä. Mitä vitsi, saa ykkösen vielä! Wow! Olla tosi mielenkiintoista kuunnella sit jälkeenpäin, miltä tää kuulostaa, niin kun, koska se ääni voi kuulostaa vähän kovemmalta se ääni, mitä se oikeesti onkaan. Koska ei tätä saa, että niin kun, on tää silleen semi, mut... Oh my god! Mitä vitsi? Siis toi on jo ihan insane! Oh my god, joo! Tässä on jo muuten jännä se, että kun esim. Mun pyörässä, niin se on aika, se on sen verran painava. Niin, ja se paino on niin kuin aika silleen alhaalla tavallaan ja se ei oikein tykkää kääntyä. Kun tää taas, tää tykkää kääntyä. Tätä voi niin kuin flippailla, niin kuin, tietenkään mä en osaa, mä en uskalla. Niin kuin, mutta tässä tuntuu jo se, että pito riittää. Nämä pikkurenkaat on tosi hauska. Oh, ja ihana tämmöset nää jalkatapit kyllä kans, mä tykkään vähän vaihtelua, kato normipyöräjiä, mutta tää vähän on ihan insane! Oh my god! Jarrut, hyvät, nää on vissiin Tektron, oliks nää Tektron jarrut? Kyllä. Tää tuntuu ihan hullulta. Siis miten tässä on näin paljon vääntöä? Siis joo, mä tiedän, että niinku noi suhteet on takana, mut niinku mitä ihmettä? Toi ääni on ihan sikafiisti. Toi kuulostaa niinku, et siellä on ihan hullun teho. Oh. Ja jousitus, tässä on niinku varmaan oikeesti tyyli kilometri joustoa. Mä en nyt oikein tajua, miten noi vaihdettiin toi nopeus. Oliks se niinku se pois? Sit eka painetaan. Okei. Tää tuntui ihan crazyltä. Siis herranjestas, toi oli ykkösellä ja toi vääntää aivan crazynä. Joo, kyllä se on tota aika leveitä hymyjä, kun porukkaan käynyt koeajamassa niitä. Niin. Siis mä mietin vaan sitä, että niinku tehopainosuhde tässähän on joku ihan posketon. Joo, se on ihan, kun se tällä meikäläiset 100 kiloista kaveria liikuttaa sen 65 kiloa. Ja siis tää kiihtyy siihen ihan sika nopeekin vielä. Tää ihan oikeesti, tää on sairasta. Sä katsoit sitä Rangeria. Joo. Samoilla tehoilla, kun se seisot siinä päällä. Ihan oikein, ihan sairaan. Siis ihan crazy vehe, se ei oikeesti mitään rajaa. Tää on niin mahtava tää kaasu oikeesti. Se on niinku instant oikeesti. Ja siis tää on niin helppo niinku säädellä tota kaasua. Jos oot joku nobo, niin ehkä joo painat liikaa, mut siis muuten niinku... saanut näin hyvin tän toimii. Toi on crazy! Miten vitsi tässä voi lähteä näin hullusti? Siis tämähän vois keulia ympäri ihan siis niinku instantissa vaan niinku, jos sä oot yhtään kokematon ja oot silleen, joo, kyllähän tätä voi vetää, niin tämmösellä
silleen kevyt. Ja se oli niinku ihan pikkasen. Tässä pystyy liikkuu tosi paljon, että just miettii, että mihin tää on. Tää on MX-käyttöön kumminkin. Niin siinä mielessä tää on ihan törkeen hyvä. Aivan siis. Harmi, kun mulla ei riitä ajoskilpsit ollenkaan tämmöselle. Mitä vitsi, tää on aivan siis sairas laitos. Okei, kisa. Wow, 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 wow. Okei, kolmonen. Holy. Wow, wow, wow. Tää tuntuu, tää kaasu muuttui niinku aivan sitä. Wow, tää on niinku nykivä jo. Mikä on, kuka hemmetti haluis tämmöstä? Mitä ihmettä? Tässä ei oo luonnollisesti regenjarru, mun ymmärtääkseni ainakaan. Ja ui vitsi, mikä vääntö, siis toi. Wow. Tää kuulostaa kyllä vähän RC-autolta tietyllä tavalla, mutta miten sä voit ajaa tämmöseen? Tää niinku... En oo varmaan edes meikku jotain 30, mutta silti kun tää kiihtyy, se aivan siis... Mitä ihmettä tää oikein vääntää dynolla? Tää on ihan sairas! Tässä vaan mietin sitä, että miten ihmeessä se surron voi olla ikinä nopeampi kuin tää. Se voisi olla nopeampi, mutta niinku, miten se voi kilpailla tämmösen järkyttävän väännön kanssa? Siis mitä ihmettä? Mä sanoin, että mekin kolmonen jopa liikaa mulle siis niinku. Joo, okei, mulla on maailman nopein sähköpyörä ja se vääntää 315. Nyt on mennä ihan tähän ajan. Siis tässä on se, mikä tekee tässä niin hullun, niin on siis toi alavääntö. Toi alavääntö on aivan posketon. Tää on niin kevyt, siis sehän tässä just on, kun tää on niin sairaan kevyt. Et ei tässä on niinku oikee, mikä tän kanssa edes voi kilpailla? Siis niinku, eiks tää luulis, että tää niinku dominois niinku jotain MX-kisoja niinku ihan huolella. Siis toi kiihtyvyys on ihan insane. Tän niinku, se kun sä saat jalkaa tavallaan alas niinku näin, niin... Sitten kun mä olin nössä, mä en saa kääntää enempää. Ja siis tässä voi niin paljon liikkua tässä pyörän päällä, että tämä on niin ihan crazy. Ja se on niin ihan estoista, silleen tervetuloa MX-pyöräilijä, mutta joo, silti. Tämä on jotenkin... Ja siis niinku tää jousto, siis tää on aivan, siis tää on niin hyvä, siis just joku MX-juttu niinku oikeesti ihan sika hyvä. Siis tää on aivan crazy, siis niinku, wow. Mä vähän nyt, mä en osaa oikein sanoa mitään tähän, koska tää on, mulla ei oikein vertauskuva. Tää on aivan sairas vehje, siis ihan oikeesti. Tää on niinku, mä sanoin, että mä en edes uskalla ajaa tuolla kolmosella. Toi oli jo vähän niinku melkein
turvalla juuri. Joo, siis mitä vitsi. Gyberkin on sitten sellainen oma appi, että sen saisi sitten. Mä oon nähnyt jätkät, on kato, niillä on puhelin tuohon laitettu kiinni, ne pystyy tästä säätämään. Niin, puhelimesta niin suoraan noita vääntöjä ja tota, tehoja, ettei tarvitse tuon napin takaa mennä. Vai vitsi, toi oli kyllä oikeesti aivan. En mä tiedä, mulla ei oo mitään edes, mehän mä tiedä mihin tuota verrata. Mä uskon just toi jousitus tuntui just semmoiselta, että vitsi oikeesti se on varmaan just jotain niin kuin kunnon offroadiin ihan sairaan jees. Mä mietin sitä, että miten ihmeessä mä saan siitä niin paljon vääntöä noin pienestä moottorista. Niin kuin, vaikka joo, tossa on aika isot välitykset niin kuin tavallaan. On että joo, niin kuin, joo, mutta se, että mut se on silti. Se on käsittämätön toi sähkömoottorin voima. Et siis niinku vaikka mun pyörässä oli se 315 Nm vääntöä, niin on toi silti, toi on hirveän erilainen fiilis sit kumminkin, kun itse pyörä on niin paljon kevyempi. Kyllä, kyllä. Niin sit tuntuu jotenkin niin paljon härmä. Eikö se ole se takapyörässä? Joo, joo. Niin. No se tekee kato osaltaan sen, että se vähän varmaan vie sen, että toi kun on tuolla niinku keskimoottorilla ja... Se... No se balanssi on niin siinä keskellä niinku, että toi on niinku... Ei vitsi oikein. Ja tossa on toi Dominon toi kaasu, mikä on ihan sika hyvä. Ja tosi itseasiassa yksi kaveri sanoi, että tätä pystyisi vielä vääntää herkemmäksi. Tää sama Dominon on niissä meidän trialeissa. Okei. Okay. Siellä on pieni vääntömomentti, että sä pystyt ihan pikkasen ottaa sen ihan pienen välyksen pekka sieltä. Okei. Okay. Niin mä en edes huomannut mitään välystä. Toi oli niinku paras kaasu, mitä mä oon esikin kokeillut. Mietin vaan, että niinku... Luulisin, että tämmöisellä niinku dominoisi ihan huolella jotain MX-kisoja tai jotain. Kyllä. Pääseekö näille edes niin, ottaako näitä edes mukaan? Onko näillä liian hyviä? Ei ole vielä viety radalle sitä. Mä kävin itse testaa tuossa Lappeenrannassa muukokrossiradalla. Joo. Kyllä se aika hauska. Ei sille sinne pehmeälle niinku oikeasti isolle radalle voi mennä, mutta niin. Pienempi rata siinä. Niin. Kyllä se toimii ihan näppärästi siellä. Joo, mä just mietin niinku, kyllä toi niinku joku metsä justi, semmoista niinku mitä Suomessa on paljon semmoisia metsäpolkuita, joo. Jotain semmoista, semmoisesta toi olisi niinku ihan törkeen kova. Vastaavat paikat, missä näitä maastopyörällä. Ne aika lailla, joo, joo. Eli tässä on nyt tämmönen pikkunen. Siellä on sit ihan pikkuskisiversio. Joo. Sitten on vähän isomman pojan crossipyörä. Mulla on esimerkiksi itäläisä on 7-vuotias ja 9-vuotias, mitkä elee tolla. Okei. Okay. Onks tää niinku, mitä ikähaarukkaa tää niinku? No toi on 3-5-vuotiaana. Okei. Okay. Okay. Siihen saa sit vielä niinku vastaavaan tyyliin, kun tässä on toi istuun, niin tähän saa vaihdettu istuun, mutta se pikkasen kasvaa. Okei, okay. Joo joo. Ja sit on tämä crossiversio, ja sitten tästä on nyt sit pykälää isompi on sitten tuolla samalla moottorilla toi. Okei. Okay. Mut sit se X-Force, ne on taas nyt ihan lähipäivinä tulossa. Onko se niinku teineille vähän niinku? No mikä ei se oikeastaan on? Teineille. Ne sanotaan, että se käyttäjäkunta on sielläkin, niin se on se 5-10 ikävuotta. Okei, okay, no niinku kumminkin. Ne on niinku ihan crossivehkeitä. Okei. Ja sit siitä on sit se katurenkaalla, se motard-versio. Niin joo. Se on niinku aikuisempaa. Joo. Tästä sit löytyy se trial-versio, mikä on niinku trial-kunnolla. Joo. Et siinä on myös vähän kokoa siitä. Jos tää on liian pieni, niin sit se trial on ehkä just sopiva, koska tää on sit jonkun verran korkeampi toi. Okei. Okay. Toiki on, sä voit käydä testaa sitäkin, että tollaiseksi pikkuvehkeeksi niin antaa aika hyvät kyydit. Mitä tää? Tää on aika hauska.